tästä leivonhaakin Mauri. Sanopas mikä niiden nimi oli, kun en muista. Kuulin semmoista, että Mauri valtaa keittiön tänä iltana. Mauri valtaa keittiön. Pitääkö paikkansa? Mummo taitaa vähän tehdä esivalmisteluja. Mummo auttaa tässä Mauri on pääkokki ja mummo on apukokki. Niin, tehdään näin. Silloin siitä tulee oikein hyvä. Mauri ruppii kaulaamaan ja ehditään sitten valmiiksi. Kerropas nyt, mitä ne on nimeltä? Jotain kääryleitä. En muista, jotain vitsi leipää. Ne oli semmosia No, rullia. keksitään sit nimi niille. Niin, Mauri leipoo rullia nyt. Ei trullia, mutta rullia. Joo, meillä on ihan pikkusen ollut tässä tällä viikolla sairastelua nimittäin äitin kanssa. Mauri oikeastaan parani tälle viikolle, sillä oli viime viikonloppuna ja viimeisimmän videon kun mä tein, niin silloin mä rupesin kehumaan silloin tiistaina, että nyt on aika helpolla piäsi, että 1 päivä vaan, niin siinä kuule kun keskiviikkoa vasta yöllä, niin tärähti juoksuttamaan vessassa, niin voin sanoa, että semmoisen seuraavan 12 tunnin aikana niin valehtelematta ehkä 50 kertaa piti käydä tarpeilla, että vähän rupesi mahassa vääntämään ja kuume nousi sitten 39, eli aika tiukka oli se keskiviikkopäivä. No sitten torstaille minä kävin jo vähän siitä toipumaan ja perjantaina olinkin jo ihan aika vauhissaan ja näin päin pois, mutta kerrohan äiti, sinulla oli vähän kovemmat kokemukset. Niin, äitissä ei ollut kuumetta, minä sairastuin viime tiistaina ja sitten tiistai-aamuna ja kerittiin Topi käyttää silmäoperaatiossa siellä Reijolassa, niin sen jälkeen alkoi minulla se tauti ja minussa ei ollut kuumetta, mutta minä olin valtavan pahoinvointinen 2 päivää ja 3 päivää. Niin sitten 3 päivää meni nukkussa melkein semmoisena toipilaana. 2 päivää oksensit. Niin, 2 päivää oksensin ja 3. päivänä olin sitten muuten jo vähän puolikuollut. Ja sitten kyllä siitä sitten toivuttiin pikkuhiljaa. Ja tämä on nyt niinku oikeastaan 2. päivä, kun minä olen kunnolla jalkeilla. Joo, eilen jo siivottiin, vauhti päällä oli tää. Ja nyt odotellaan jo vieraita ja taudit on selätetty ja Mauri on sitten nyt leipurina tässä. Niin. Äitillä tippui 5 kiloa paino. Joo. 4 päivää 5 kiloa tippui paino. Minulla tippui 3. Aika hyvin. Ilmainen laihdutuskuuri. Joo, kyllä siinä nesteet lähti, että Iksu taisi edelliselle videolle laittaa kommentti, että tuli detoksi piettyä, niin tuli kyllä sitten piettyä, kun se keskiviikkona aloitti uudestaan. Niin aika kuiviin veti, mutta kyllä tästä nyt on palauduttu ja hommat rullaa taas. Ihan vaan kotiin. Eli mitä, siinä on nyt vaaleita leipää, niin Joo, on. vaaleita leipää siinä on. Eihän tähän mikään mustakaan. Tämä on semmoinen Maurin bravuuri, kun Mauri oli nähnyt tää jossakin, missä sinä näet tämän? Jossakin YouTubessa. Ei ollut YouTube. Eli ensin kaulitaan ne ohueksi. Ensin kaulitaan ihan ohkaiseksi, joka puolelta yhtä ohkaiseksi, muista Mauri. Siitä on nyt vähän aikaa, kun me on niitä tehty, niin saattaa olla, että ei muista sitä ihan tarkkaan, mutta niitä on siellä vielä muutama. Kun me odotellaan vieraita, niin että riittää kaikille. Ainakin yhdet syödä sitten jokaiselle. Minä tiedä, kun tää nyt on pakasten kautta kierrätetty leipä, että onko tää nyt niin hyvä sitten. Mutta katsotaanpa nyt. Kotitekoista omenahilloa ja kotitekoista lakkahilloa. Minun viime vuoden keräämistä lakoista, eikö ookin? On. Sinun viime vuoden lakoista on nämä. Onko tuon mukaan meidän tekemä omenahillo? Ei, kun Tarjan tekemä. Oma perheen, mutta Tarja toi tätä omenahilloa. No niin, nyt on hyvin valmis. No niin. Hienoa, näyttää hyvältä. 3 tehdään omenahillolla ja 4 tehdään lakkahillolla. Eikö niin? Ei kun toisinpäin. Niin, mutta et se jaksa niin monta syvä itse kuitenkaan. En jaksa. Niin, tehdäänkö tälle? No tiehän 3. Voitele ne kunnolla sitten ihan läpeää silleen. Kyllä. Kunhan sitä sinne sisälle jää, ihan reunoille ei välttämättä, siis siihen kun se kierretään sitten vielä rullalle.
Tämä olisi ehkä onnistunut paremmin, jos tämä leipä olisi ollut ihan tuore, vaan kun tämä on pakasteesta otettu, niin se vähän murenee, mutta ei se haittaa varmaan mitään. Tiet 4 lakkahillolla, 3 noilla omenahilloilla, niin sitten jokainen saa maistaa sitten miten haluaa, minkälaista haluaa. Se öljyssä paistetaan sitten ne Eli siinä on nyt käyleet. rypsiöljyä. Rypsiöljy, ihan Kuumenemassa. tavallinen. Joo. Hyvä, tervetuloa, tervetuloa. Sitten kun lähtee omenahilla. Joo, tää on tällaista Lähtivät helpompaa ajamaan. niinku levittää. No niin on. Se on tuommoista vähän tasaisempaa, pehmeämpää. Se on vähän pehmeämpää se omenahilla. Lakkahilla on semmoista kötterää. Mutta se myöskin herkemmin valluu tuossa rasvassa kyllä sitten. Vitsi kun tekis niin mieli vaan syödä pelkällään mitään hilloa, kun tää tuoksuu niin hyvältä. Et sillä tavalla. Niin. Oi vitsi nää. Mitä nyt tapahtuu? Sä voit ottaa ne reunat siitä pois. Ei kun näähän pitikin ottaa Vitsi Niin, mie unohdin. sillehän siinä olikin siinä ohjeessa. No se, joo. nehän voi leikata veihellä vaikka. Niin, kun nyt on vähän aikaa, kun annan veihe sinulle, niin on pikkusen aikaa, kun on tehty niin, saa ei pitää enää näin. edes muistuta. Leikkaa Työnnät ne tuonne nurkkaan. reunat pois, jos vaan saat sinne käydä. Tässä on veihtikin, jos... Saan kädellä, mutta laita se siihen varuun. No niin. Nytpä Mauri järjestikin meille iltaherkut. Ai että. Ei tästä kyllä mitään. Annahan mummo auttaa sinne. Tuolla. Kunnon veit. Iskä antaa kunnon veihe sinulle, niin saat. Ristitäänkö ne vaikka Maurin kääryleet? Näin meidän kesken. No voi. Tehdään niistä Maurin kääryleet. Se kun tuo nuoriso aina noilla puhelimilla vaan repeltää. Ai että kun tuntuu hyvälle kun nuoriso. Seuraava vaihe on rullaus. Tiukka rulla. Tiukka. Yksi Noin. on jo. Jos tuo leipä on tuore, niin silloin siitä tulee tosi kauniita rullia. Ja Nää on. mutta kauniita nämäkin. Ja sitten kun ne paistetaan, niin ne muuttuu vielä vähän. Voit rullata ne tuohon vaikka näin. Äiti, mummo voit nostaa tästä. Tuntuu, että myös jossain valinnaisessa tuolla Valinnaisessa koululla. kotitaloudessa. Niin, kotitaloudessa koululla. Siellä voit valita kotitalouden aina valinnaisen. Jokos teillä oli niitä? Onko teillä ollut kotitalolla? Viime vuonna. Joo, oli. Meillä oli nyt tuo pikakerta. Ai. Jo tänä vuonna. Ai. Ollaan käyty jo kaikkia 3. Hyvä. No niin, nyt sitten vaan Nyt, öljy ja... joo, öljy on kuuma jo. No sitten näet. Joo. No niin. Laitanko miene tuohon rasvaan? Joo, laita vaan. Joo. Tehdäänkö ensin ne omena? Ei kun lakka. Ei kun omenat. Omenat ensin. Missähän ne nyt muuten on? Taitaa olla ne. Tuo ja tuo. Tämä ja tämä. Joo, ja nää tämä. kaksi. Joo. Noin. Varovasti. Kato, käännellään ne sitten. Näin. Siellä on 2 haarukkaa tuossa. Mutta se on nyt kuumaa. Varo. Se on tosi kuumaa. Nyt pitää kääntää. Nyt pitää kääntää. Vartinen lasta paremmin. No ehkä olisi. Ota siellä lasta, Mauri, jos siellä haluat kääntää seuraavat. Tämmöiseksi kauniin ruskeaksi ne paistetaan. Ne on tosi hyviä sitten. Ne sokeroidaan sitten. Jos joku haluaa, että sokeroidaan, ei välttämättä. Miten kauniita. Eikö tuu kauniita? Voi Veikkonen. Siinä on nyt se toinen astia on munkkisokeri ja toinen on No tulee ainakin aika hyvät tulee. Rappeet ja pitää ollakin. Tämmösiä niistä sitten tulee. Wow. Näitä voi tehdä sitten ihan hiivaleivästä, ihan mistä leivästä tykkää. Ei ole vielä valmiita, mutta ne on nyt puolivälissä. Saanko Kauniita. me laittaa näitä tänne paistumaan? Joo, laita. Kun jota sieltä tuolta rasvassa käsiesi. Autetaan sen verran. Tää on kaneli. On, se on kaneli.
Mitäs siihen tulee? Kanelia? Kanelia ja sokeria ja sitten vanillia. Mauri, siinä on ne sokerit siinä tässä. Ja se toinen sokeri on joo, se sokeri nimenomaan on sitä. No voi vitsi, mie tyhmä nyt laitellaan tosta. No kuinka ne siihen lautaselle? Ei se haittaa. Ei se haittaa. Pitäisikö vähän enemmän sokeria? Sokeri saa olla suhteessa vähän reilu. Kaneli on aika voimakas. Mm. Elää roiskutit tänne. No mennään alat. Siis olisi voinut ihan hyvin haarukalla hämmentää siinä, mutta Tehdään sitä nyt aina kun kokka, niin vähän porsasta. Menikö vaikkiksi? meinaatko Mauri, tämäkö? Mm. Ei. Anna Pikkusen kerkisi tuo rasva ehkä hiukan liikaa jäähtymään, mutta mitä? Nämä. No niin, joko se kärsii näitä? Kyllä näitä ehkä kärsii varovasti sitten, ettei palaa Tullaan rasva semmoista. Niin vähän rasvasemmat ehkä tulla. No niin kuin No ei mietiä öljyhän tää on. Nää näyttää hyvältä kyllä nämä 3. Ne 3 näytti hyvältä. Tää kerkisi pikkusen tuossa hulimassa jäähtyä, mutta ei me nyt usko, että sitä haittaa enemmän. Kyllä tää tästä. Nää tullee nääkin ihan hyvät, kunhan me saadaan tähän vauhti. Ihan kuin niitä Espanjan surroja, kun niissä on Tää kanelisokerit. pitää vaan tehdä jatkossa Onks silleen, että muuten jos näitä Espanjan enemmän surroissa tehdään kyllä kerralla, niin kanelisokeria? pitää tehdä No, voi olla. nämä syyvä ja testataan, kun pitkä aika kun ei ole tehty näitä. Maurihan se tämä oli keksinyt tämä idea jostakin netistä. Onko hyvä? Ja kun vähän aikaa valluu tuossa paperin Pitäisikö minunkin maistaa? Maistahan. Ei se iskä ootko maistanut Kyllä, ollenkaan? kyllä me silloin joskus. Ai niin, söithän siis silloin joskus niitä. Mm. Eikö ookin hyviä? On nää hyviä. Joo. Kahvin kanssa varmaan aika. Niin, semmoisia Mukavan makuisia. pikkulämpimäisiä, mukavia. No kun morgonsa viimeksi tehtiin, niin me uppoöljyssä paistettiin, mutta nämä ehkä tulisi paremmat tälleen. Nyt me jatkossa tiedetään, miten nämä Tää on pitää tämmönen, tehdä. nyt kun on tää kaneli, niin tää on pikkusen tämmönen niinku jouluinen twisti tässä. Niin. Ei sitä välttämättä, jos ei joku tykkää kanelista, niin ei ole pakko laittaa. Että voi pyöritellä sokerissa ihan tahe. En tiedä, keksitkö jotain muutakin siihen vielä. Niin ja sitä omenahillo käy muuten hyvin kuin Niin. omenakaneli, niin omenakaneli Niin. aina toimii. Niin, ehkä nää nyt sitten tullut niitä omenakanelijuttuja. No niin. Jääkös näitä meidän vieraille ollenkaan? Me syvään nää kaikki. Mhm. Pitää ne yhdet jätteet, että ne saa maista. Joo, pitää. Vielä yksi viimeinen lähtee nyt sokerointiin ja sitten on kaikki tehty. Ihan nopeita pikaa tämmöisiä kahvileipiä. Mutta he muuten iltaherkkuja. Ei ne välttämättä tarvi kahvileipiä olla. Kiitos Mauri. Kiitos Mauri. No niin. Mauri hävisi jo. Katsotaan. Jos mie tämän pienen tästä reunasta maistan, niin jos me otetaan tuosta tuommoinen, me otan tämmöisen pienen pätkän ja siihen se No ei, jos sit lassi se iso. Minä söin jo yhden. ei maistu nyt vielä oikein hirveästi. Voi. No nyt on. Nyt tehdään tuomio. Katsotaan. Ai. Kannattaa tehdä näitä. Näitä kannattaa tehdä. Tietysti vähän tämmönen makea pommihan tämä on, mutta Vähän niin, no Mutta- on ne mutta varmaan semmosena- nämäkin, mitä siellä paistoit tänään. niin. Mutta, Tämäkin on aika makea pommi. mutta on siinä suolasta tarjolla sitten riisipyöriä. Ja, Mummolla oli pullanpaistopäivä tänään. Ja joo, mummo on nyt on jo, toipunut, kun nyt on jo vauhissaan. Me tänään hinkutettiin nyt lattiat ja eilen hinkutettiin kaappia ja kaikkia. Ja sivussa leivottiin. niin, kyllä tässä ollaan jo ihan voimissaan. Desinfioitiin kaikki kahvat sun muut, että kun nyt on vieraita pöpöt on. pois.
Niin. Nämä on kyllä hyviä. Parempia oli nuo ekat. Oivo. Nää jää ehkä vähän mötskyksi, kun sulla jää se Niin, rasva. se kerkisi jäähtyä tuolle. Tää pitää tosi kuumassa rasvassa paistaa. Että ne kerralla niinku rusahtaa se väri niihin ja sit siihen ei tule liikaa rasvaa. Tosin tää on öljyä, että ei se nyt. Mut lakka toimii kyllä hyvin. Lakka on hyvä. Kiitos. Kiitos. Kyllä oli hyvä ilta, herkku. Kyllä. Nyt odotamme vieraita. Nyt odotamme. Jees. Me lähden vielä pistämään saunan lämpimään. Tänään saunotaan. Pistäpä siihen saunalla. Tukkapiäkin on täynnä hiekkoa, kun on tullut puisteltu noita mattoja tänne. Pääsee pesemään hiuksia. Nyt on tuohta Lassella. Pistetään okkeen tuohella, niin ei. Kukkaa ei pysty valittamaan nyt mitään, kun tuohella laitetaan. Enkä sytytä edes pieltä, niin siitäkään ei kukkaan pääse valittamaan. Mutta oli tosissaan kyllä tiukka tuo tauti, että vielä nytkin vähän silleen niinku silleen tietyllä tavalla vähän niinku puhalluttaa tai näin, että varmaan vähän niinku kun tuon nestettä saa paino heittää, niin se menee roppa pikkusen sekaisin. Siinä tehdään semmonen pikkusen pesää sille. Pesää sille, niin se lähtee sieltä hyvin. Sieltä se lähtee tiurumaan.